Moi! Tässä videossa mä selitän teille muutamia asioita, jotka saa suomalaisen tuntemaan itsensä epämukavaksi. Näin osaatte ehkä välttää päätymästä tällaisiin tilanteisiin, jotka on teille ihan ok, mutta saa suomalaisen hermostumaan. Nämä kaikki liittyy periaatteessa samaan asiaan, eli sosiaaliseen kanssakäymiseen, joka ei välttämättä luonnistu kaikilta suomalaisilta ihan helposti. Ensimmäinen asia, mitä suomalaiset vihaa, on small talk. Eli jos sulla ei ole asiaa, niin on parempi olla hiljaa. Tämä pätee varsinkin ventovieraisiin. Bussissa, hississä tai kaupan jonossa sä et saa alkaa puhua tuntemattomien kanssa. Nämä on muutenkin epämiellyttäviä tilanteita suomalaisille, koska joutuu olla niin lähellä muita ihmisiä. Tämän takia mä en todellakaan suosittele Pariisin metroa ruuhka-aikana kenellekään suomalaiselle. Viimeksi mä itse törmäsin tähän suomalaiseen ominaisuuteen lennolla Brysselistä Helsinkiin, kun mun viereen istui suomalaismies, joka koko matkan ajan teeskenteli, että mua ei ollut ollenkaan olemassa. Mä olisin kyllä sanonut kohteliaasti päivää, mutta tämä mies kattoi vaan visusti eteenpäin, niin eipä siinä paljon sit juteltu. Mutta jatkolennolla mun viereen taas sattui suomalainen, joka hyvinkin innokkaasti jutteli koko matkan ajan, mutta se teki töitä ruotsalaisten kanssa ja mä oon varma, että se oli saanut sieltä vaikutteita. Tämä toinen asia, mitä suomalaiset vihaa, liittyy hyvin vahvasti tuohon edelliseen. Eli Suomessa hiljaisuus on kultaa. Ja uskokaa mua, Suomessa on tilanteita, joissa sä voit oikeasti olla hiljaa ilman, että sun tarvii tuntea oloas vaivaantuneeksi. Tällaisia tilanteita on esimerkiksi saunominen, veneileminen tai metsässä tai muuten luonnossa patikoiminen tai vaikka syöminen. Esimerkiksi saunan jälkeen terassilla istuessa on tarkoitus nauttia hiljaisuudesta saunasiiderin tai oluen kanssa. Tämä viimeinen on aika erityinen asia, jonka mä oon huomannut ulkomailla asuessani. Tiedätte varmaan, että englanniksi on tosi yleistä sanoa see you sellaisellekin, jonka sä oot tavannut kerran, eikä tämä tarkoita, että te tulisitte koskaan tapaamaan. Mutta älkää vaan sanoko suomalaiselle, että nähdään joskus tai pian, jos teillä ei ole tarkoituksena nähdä, koska suomalaiselle tästä tulee sellainen paine, että nyt oikeasti pitää sopia joku tapaaminen. Suomalainen siis pelkää, että sä luulet, että teidän täytyy nyt nähdä. Ehkä tämä jotenkin selkeytti asioita ja kysykää, jos jäi jotain epäselväksi. Nähdään pian!